Tänään meillä on semmoinen tunti, että meidän pitäisi yhdessä keskustella huumausaineista. Ja tämä on ennaltaehkäisevä tunti, joten meidän pitäisi päästä sellaiseen yhteisymmärrykseen, että huumausaineiden käyttö ei kannata. Mä olen tutkinut pitkään huumausainerikollisuutta yli 10 vuoden ajan, lähtien ihan sellaisista pienistä yhden kerran käytöstä. Ne on aika normaaleja, mutta siitä on sitten menty paljon pitemmälle. Mutta lähdetään liikkeelle semmoiset, että mitä huumausaineita te tiedätte Suomessa olevan? Minkä nimisiä aineita? Minkä nimisiä aineita meillä on? Te olette lehdistä ja televisiosta kuullut näitä. Heroiini. Heroiini. No mitäs muuta? Marihuana. Kokaiini. Kokaiini, joo. Miksi yleensä kokaiini tulee ensimmäisenä? Johtuu kai näistä amerikkalaisista poliisisarjoista. Mitäs muita aineita? Amfetamiini. Amfetamiini. Vieläkö löytyy? Hassi. Hasis. LSD. Siinä on oikein paha aine, niin kuin nämä kaikki. Onko vielä joku? Tuleeko mieleen? Kannabis. Sanoit kannabiksen. Mennään siihen myöhemmin. Mutta onko joku muu aine? No tuossa on meillä ihan tarpeeksi näitä. Näitähän on lisää. Morfiini, oppiumi, crack. Niitä on mahdoton määrä. On oppiumijohdannaisia. Eli ihan hirveät määrät eri merkkejä. Mutta me keskitytään ihan muutamaan aineeseen. Ja kun sä sanoit sieltä sen kannabiksen, niin sen takia mä laitoin hasiksen ja marihuanan yhteen, koska ne on nämä kannabistuotteet. Tietääks joku minkälaista ainetta toi hasis on? Onko jollain jotain käsitystä? Lehdissä on ollut kuvia. Oliko se sitä ruohoa? No kuule, se ruoho on tätä marihuanaa. Eli tämän toinen nimi siellä slangikielessä on ruoho. Mulla on vähän huono käsiala, mutta älkää välittää. No minkä näköistä ainetta se on sitten tää marihuana? Jos se on ruoho. No minkä näköistä ruohoa? Vihreätä. Se on oikeastaan, voitte ajatella semmoista kuin oreganoa, olette jokainen nähnyt. Se on vähän samantyyppistä ainetta. Semmoista kellerittävää, vihertävää, kuivaa ruohoa. No millaista se on hasis? Olisiko ne sellaisia levyjä? Millaisia on? Semmoisia levyjä. Joo, olet aivan oikein. Ja se väri on ihan vaaleanruskeasta, aivan pikimustaa. Johtuen siitä, että missä se on kasvanut. Eli oikeastaan voidaan sanoa, että mitä idempänä se on kasvanut, sen tummempaa se on. Ja nämä narkkarit itse sanoo aina sen parempaa, mitä tummempaa. Se on semmoista ainetta. Mutta miksi mä vedin ne yhteen ja miksi ne on kannabistuotteita? Mikähän siinä on vitsi? Onko kellään mitään käsitystä? Samasta aineesta tehty. Ja mikähän se aine olisi? Kannabis. Mikä? Kannabis. Aivan oikein, se on kannabis-sativa kasvi, mistä nämä molemmat tulee. Mutta tämä marihuana, se on sitä korsiosaa ja kaikkea sitä huonompaa ainetta siitä kasvista. Täällä on semmoinen THC. Ja se on se aine, mikä vaikuttaa ihmiseen, eli muuttaa sitä persoonaa, eli huumaa ihmisen. Ja tää on sellainen kasvi kuin kannabis-sativa, mistä nämä tulee. Mitäs teillä on ikää? 12. 12. Lähdetään miettimään sillä lailla, että te olette nyt 12 ja rupeatte jokainen miettimään itteen. Mitä tapahtuu, jos 12-vuotias käyttää yhden kerran hasista? Mitä siinä tapahtuu? Muuta kuin menee pönttö sekaisin, mutta Jää koukku. jääkö yhdestä kerrasta? Joo. Jää. Onko kaikki samaa mieltä? Jääkö yhdestä kerrasta koukku? Sä oot sitä mieltä, että jää, ja sä oot sitä mieltä, että ei. Ja molemmat on oikeassa. Ei välttämättä. Voi jäädä, mutta on mahdollista, ettei jää.
Mutta jos tää hasis sopii ihmiselle, meille kaikille se ei kuulemma sovi. Eli se on siitä kaverista tai tytöstä itsestään kiinni. Mutta jos sä käytät yhden kerran ja tää hasis sopii sulle, niin sehän tekee sulle hyvän olon tunteen. Silloin on mahdollista, että sä käytät sitä muutaman kerran lisää. Ja kun sä oot sitä 2-3 kertaa käyttänyt, niin silloin sä jäät mihin? Sä sanot sen sanan. Koukkuun. Eli mikä se koukku on? Pakko käyttää lisää. Eli sulle syntyy riippuvuus. Eli sä et tuu ilman sitä toimeen. Nyt kun sulle syntyy se riippuvuussuhde, niin sä oot täällä koulussa. Miten tän sun koulussa käy? Kun sun on pakko saada sitä ainetta lisää, kun sä käytät sitä. Pystytkö sä olemaan täällä ilman? Pystytkö? Et. Tai en. Mitä tapahtuu? Mitä sen sun koulussa kanssa tapahtuu? Onko ymmärrettävä niin, että arvosanat sen kun nousee? Mitä? Ja laskee. Ne laskee. Miten se sun koulussa käy kokonaisuudessa? Huonosti. Huonosti. Miten se tapahtuu? Eli se loppuu. Jossain vaiheessa se loppuu, koska ei sulla voida katella täällä, kun sä oot niissä hasissahöyryssä. Miten sulla kotona menee? Koska sun on koko ajan käytettävä hasista. Sun kehos huutaa sitä lisää. Sä et tuu ilman toimeen. Miten menee kotona? Äiti ja iskä paijaa päähän ja antaa lisää rahaa. Huonosti. Miten huonosti? Tosi huonosti. Tosi huonosti menee kotona. Tietysti ne vanhemmat yrittää tehdä kaikkensa teidän eteen, mutta huonosti menee. Harrastaako joku jotain? Treenaa tai muuta? Eikö kukaan reenaa mitään? Mitä? No, jalkapalloa. Jalkapalloa. No otetaan se jalkapallo. Miten sen sun jalkapalloharrastuksen käy? No, mä varmaan kävin sarkoissa. Et riplaukset menis vähän huonosti. Eli se valmentaja ei kovin kauan sua kattelisi, Niin. vaan sulta loppuu sekin. No mites kaverit? Tutut ja turvalliset luokkakaverit. Kun yksi käyttää koko ajan hasista, miten käy kaveripiin? Huonosti. Kuinka huonosti? Lähtee kaikki kaverit. Niin, eli kattele sua. Sä oot menettänyt, tässä vaiheessa oot sanotaan vuoden käyttänyt, sä oot siinä 13-14. Niin sä oot pelkällä hasiksen käyttöllä tappanut itseltäs koulun, kodin harrastukset ja kaveripiin. Sä oot saanut yhden uuden harrastuksen ja mikä se on? Sulla on yksi harrastus. No, käyttää hasista. Aivan, sulla on se hasiksen käyttö ainoa harrastus. Ja mitä ne kaverit on nyt sulla? No, niitä ei enää ole. On sulla jotain kavereita? No, niitä, jotka on hankkeista. Aivan. Eli ne, jotka myös käyttää. Sä oot hakeutunut varmasti sellaisiin piireihin. Mitä te voisitte kuvitella, että 1 gramma hasista maksaisi? Paljonko se maksaisi? Tämä on semmoinen huutokauppa, paljon. 200-300. Onko kaikki samaa mieltä? 800. 800? 500. 500. Mitenhän se on? Ikävä kyllä, näin ei pidä paikkaansa. Se on noin 50 markkaa. Jos sulla menee 1 gramma sitä nyt päivässä, niin se maksaa sulle silloin päivässä 50 markkaa, eli paljonko kuukaudessa? Ihan nyt alkoi matematiikan tunti. 1500. 1500. Eli sun kuukausimenot hasiksen osalta on 1500 markkaa. No paljonko tulopoliittiset neuvottelut on kotona tuottanut tulosta? Eli paljon sulla on viikkorahaa tai kuukausirahaa? 200 kuukausirahaa. No, hyvä raha. Eli tossa on se, mitä sä saat kotoa. Avustuksia. Eihän tää yhtälö me ollenkaan perille. Eihän tää on ihan väärin. 1300 markkaa on tehtävä jostain rahaa. Pelkkää hasiksen ostoa. Mistä me otetaan se raha? Pitää ruveta varastamaan kaikista kaupoista. Näinhän se on. Nyt sä alat roudaan kamaa pihalle kaupoista, että sä saat tän 1300 markkaa. Pakkohan sun on saada se, kun sun kehos huutaa koko ajan lisää sitä ainetta. Ei sulla ole mitään muuta mahdollisuutta. Eli sä syyllistyt silloin rikokseen. Eli sulla tulee täällä anastusrikokset. No mitä sulle tapahtuu, kun sä jäät kiinni? Ei mitään. No, Joudut rekisteriin. Minkä rekisteri? Poliisi. No ehkä ihan vielä, mutta joudut jonkun kanssa tekemisiin ja se on varmaan poliisi. Koska se kauppias ilmoittaa. Mitä sä saat rangaistuksesta, jos sä oot 15-vuotias?
Vankeutta. Et sä ihan vankeutta ehkä siitä näpistyksestä saa, sä saat siitä sakkoa. Mut jos sä oot alta 15, niin silloinhan sä et ole vielä vastuuiässä. Mut mä en tarkoita sitä, että nyt teillä on aikaa sitten 3 vuotta ryöhätä ihan kuinka paljon vaan. Ei se silti kannata. On muita mahdollisuuksia. Sä oot 2 vuotta käyttänyt hasista. Mitä tässä tapahtuu ihan väkisin? Mitä tapahtuu jossain vaiheessa? Se käy jokaiselle narkkarille. Ja nyt te olette jo niin kuin narkkareita, te olette 2 vuotta nyt käyttää. Se siirtyy vahvempiin aineisiin. Siirtyy vahvempiin aineisiin. Sä oot ihan oikeassa siinä siirtymisessä, mutta mä voin sanoa, että tuossa ei ole yhtään pehmohuumetta, ei siinä ole yhtään kevythuumetta. Eli ei siinä ole toista kovempaa ainetta. Mutta näillä kaikilla aineilla on siihen ihmiseen erilainen vaikutus. Ja tämä tapahtuu ihan väkisin, että siirrytään johonkin. Mikähän se noista aineista voisi olla? Mihinkä se meidän visioima narkkari nyt siirtyy? Näiden hasiskokeiluiden ja käytön jälkeen. No se on se amfetamiini. Se on tällä hetkellä toi. Onneksi ei ole heroiini ja onneksi ei ole kokaiini. Heroiini on kyllä tulossa. Kokaiini on niin kallis, että sitä on Suomessa vähän. On kuitenkin. No mikä aine toi amfetamiini? Jos hasis ja marihuana tuli samasta kasvista, niin mistä tämä amfetamiini tulee? Amfetamiinikasvista. No näistä melkein ommeena, semmoista kasvia ei ole kyllä, mutta tää on laboratoriossa tehty aine. Eli se tulee labrasta. Eli se on synteettinen aine. Minkähän näköistä se on? Varmaan se piilä. No on semmosiakin mahdollista, että se olisi pilleri. Mutta se ei ole ihan. Minkälaista se on? Jauho. Se on vähän jauhetta. Se on semmoista kidemmäistä ainetta. Voisi ajatella niin kuin hienoa sokeria, mutta kidekoko hieman isompi. Kellertävästä ihan valkoiseen. Ne käyttää tuolla piireissä siitä nimeä piri, spiidi, vauhti. Mut mitä toi piri tuo mieleen? Joku iloinen olo. Mut miksi iloinen olo? Mikä toi piri niinku on? Piristävä. Aivan, se on piristävä. Ja tämä aine on todella piristävä. Se on aikanaan kehitetty ihan sodan käyttiin. Sen takia, että miehet jaksoi taistella juoksuhaudoissa oikein hyvin. Koska tässä ei tarvitse syödä eikä nukkua. Tämä ei vaadi sitä. Vaatii jonkun verran nestettä. Mutta vauhti on hirveä. Te ei paljon kyllä muista, mitä on tehty. Eli voi vetää tuolla kaupungilla hyvinkin pitkään, mutta ei muista, mitä vartti sitten tapahtuu. Tunta ei tarvitse. Eli nyt on siirrytty tähän amfetamiiniin. Me tarvitaan siihen ruiskuneula tai piikki. Mä en tiedä, mitä te... Näitä on eri nimityksiä. Eli se on suonen sisäisesti käytettävä aine. Se meillä on oltava. No mikäs vaara tässä on, kun me käytetään ruiskua, neulaa tai piikkiä, mikä nyt onkin nimitys? Ne voi olla likaisia. Miksi se on likainen? Monet on ehkä käyttänyt ennen sitä. Niin, eli käytetään samaa neulaa. Jostain kumman syystä nämä narkkarit käyttää samaa neulaa. Eli nyt kun tätä samaa neulaa käytetään, mikä vaara meillä on olemassa? Mitä tässä voi tapahtua saman neulan käytössä? Sitä voi saada aiksi. Voi saada aiksi. Mutta tässä neulan käytössä on vielä yksi probleema. Aids on se pahin. Mutta te voitte saada siitä hepatiitin. Eli tuo keltatauti ja maksatulehduksia ynnä muita. Eli tää on aika vaarallinen aine tää amfetamiini. Jos mä nyt markkeeraisin tässä huumekauppiasta. Ja sinä olet salakuljettanut mulle jostain idästä kilon amfetamiini. Ja koska et ole itse narkkari, niin sä oot saanut sen läpi. Nyt mulla on tässä 2 salamyyjää, nämä herrat. Mä oon saanut häneltä sen kilon. Miten on mahdollista, että mä siitä kilosta myyn sulle kilo ja sulle kilo? Miten se on mahdollista? Itse sain kilon, miten se on mahdollista? Sä laitat sinne jotain. Eli mä jatkan sitä ainetta.
Aivan, näinhän mä teen. Mä jatkan sitä jollakin. No millä mä voisin sitä jatkaa, kun te muistatte, että se oli semmoista kuin kidesokeri, siis hieno sokeri, kidemäinen aine. Millä mä jatkan sitä? Sokerilla. No se voisi olla yksi. Oliko sulla joku toinen aine? Ei. No mä vetäisin rotan myrkkyä sinne. Mä paan rotan myrkkyä sinne puolet ja myyn sen aineen näille. No mitä sä teet, kun sä saat sen kilon? Myös tätä. Myyt, mitenkä? Jotenkin saavasta. Aivan, mutta mitä sä teet sille kilolle? Teetkö samat kuin minä? Joo. Aivan, sä oot fiksu. Eli kun sä olet saanut sen 1 kilon, niin sähän myyt siitä taas kilon eteenpäin. Ja mitä panit sekaan? Sokeri ja rota. Niin, mutta jos mä panin sitä, niin tuskin sä panit samaa ainetta, eli passa nyt vaikka sitä sokeria. No sä myyt sen näille herroille. Ja nää saa sen jälleen sulta ja myyvät sitä eteenpäin. Ja aina sinne menee jotakin ainetta. Ne myy sitä jo pienissä erissä. Paljonkohan se aine olisi prosentteina, kun hän on tuonut sen mulle maahan? Meillä sanotaan, että se on 99, mutta voidaan sanoa, että 100. No mä vetäisin sen 50%. Paljonkohan se voisi olla loppujen lopuksi, kun se 1 gramma on tuolla jossain katukaupassa myynnissä ja se meidän narkkari ostaa sitä. Paljonko siellä voisi prosentit olla? 12. Se on aika hyvä. Mä sanoisin, että se on siinä 5–15. Sanotaan näin. 5–15%. No mitäs se loppu on? Mitä se loppu sitten on? Jos tää on sitä jo itsessään hirveitä myrkkyä amfetamiinia, niin mitä se loppuu? Sokeria ja muuta. No siellä on sitten näitä muita aineita. Eli jos mä käyn tuossa puistossa keräämässä semmosia mustia möykkyjä, tuon lautasellani sinulle ja sanon, että siinä on mustaa perunamuusia, syötkö? Mä käyn tuossa keskuspuistossa. Et syö. No miksi et syö? Kauhean. Niin, ja onhan se hirveet ainettakin, mitä se on, mitä mä toin sulle. Mutta narkkarina sä vedät sen suoraan, tietämättä mitä siellä on. Eihän me syödäkään mitä tahansa, mutta nää tekee näin. Eli on yksi mahdollisuus kokeilla ton aineen vahvuus ja mikä se on. Mikä se mahdollisuus on? Kokeilua. Aivan, työntää suoneen. Se on se ainoa mahdollisuus. Ja niin kuin ne itse sanoit, koittaa, että kolahti. Onko tässä jotain järkeä? Ei. Koittaa noin. No ei minusta. Onko jonkun mielestä järkeä? Niin mä käyn puistossa nopeasti. Katsotaan sit onko järkeä. Mutta mikä vaara tässä syntyy? Jos sun kehos on tottunut nyt tähän aineeseen ja 1–2 täällä markkinoilta sä saatkin tätä ainetta. Täyttä kovaa 100% ainetta. Mitä siinä tapahtuu tälle käyttäjälle? Yliannostus. Aivan, ja mitä se yliannostus tekee? Voi tappaa. Se voi tappaa, on sieltä joku selvinnytkin. Mutta yleensä tänne tulee ruksi siinä vaiheessa. Yleensä siinä tulee ruksi. Eli taas tuli Hirsmäkeen lähtö. Eli nyt kun me ajatellaan, niin muutama vuosi hasiksen käyttöön, sen jälkeen siirtyminen amfetamiiniin. Ja mitä amfetamiinissa voi tapahtua? Neulan käyttö tuo sulle sairaudet. Edelleen sulla on yliannostuksen vaara saada. Eli aina on mahdollisuus saada kuolema jotakin kautta. Ja tässä on vielä muita mahdollisuuksia. Sä voit joutua tämän amfetamiinin kanssa velkakierteeseen sinne myyjälles ja siellä on kovat perintätoimet. Mitä toi muuten maksaa toi amfetamiinigramma? Mitä se voisi olla, jos hasis oli 50? 2,5. 2,5. No se on just jäntti. Se on just jäntti. Eli jos sulla nyt menisi gramma päivässä, niin paljonko sulla menee kuukaudessa rahaa? 7500. Aivan. 7500 markkaa. Eli tää vaatii jo jotain muuta kuin ihan näppäilyä. Eli vaatii rajumpia rikoksia. Meillä tässä vaiheessa on varmasti jo sieltä kotoa tuo 200 markan avustus poistuu. Mistä tää koko homma alkoi? Mikä oli lähtökohta? Siitä, että kokeilin kerran. Kokeilit kerran hasista. Yhden ainoan kerran. Ja olet 25-vuotiaana mahdollisesti haudassa. Ja ihmisen keski-ikä on Suomessa 75. Kannattavaa touhua. Näinkö? Siitä ollaan varmaan yhtä mieltä. Ei ole. Eli meidän on opittava elää tässä yhteiskunnassa niin,
että me tiedetään huumausaineita olevan. Se ei tarkoita sitä, että meidän tulisi sitä käyttää, vaan meidän on just mietittävä niin, että me emme käytä, vaikka aineita on. Joillekin teistä tullaan jossain vaiheessa, jossain olosuhteissa joku tarjoamaan ostettavaksi tai käytettäväksi hasista. Niin silloin te olette oikeastaan elämässänne ensimmäisen kerran semmoisen todella tärkeän paikan edessä. Silloin teidän on pystyttävä tajumaan se, mitä te tuutte elämällänne tekemään. Siellä takana ei ole opettajaa, ei siellä ole vanhempia, eikä siellä ole poliisia. Teidän on silloin tehtävä se ratkaisu itse. Meistä ei kukaan ole sanomassa, että älä hölmöile. Ja mä toivon, että kun se tilanne teille tulee, niin tältä luennolta, vaikka ei mitään muuta olisi jäänyt mieleen, niin se, että mitä se yksi kerta hasista voi sulle tuottaa. Ja sen kun muistatte, niin kaikki on hyvin. 8.10. on semmoinen julkinen palvelupäivä. Ja meillä on huumeeton huominen semmoinen teema. Me ollaan koulutettu opettajia 12-13 kappaletta tällä alueelle. Ja ensi maaliskuussa on tavoitteena kouluttaa 4 uutta opettajaa, jotka samalla lailla kiertää tätä. Mutta nyt ollaan huomattu se, että huumeet on niin vakava asia, että siitä teille puhuu todennäköisesti 3-4 eri tahoa. Sä sanot tuossa, että sä oot futiksen parissa. Valmentajat puhuu siitä, että jotka sporttia harrastaa, niin on nähnyt, että ihan maailman huiput jää huumeistakin doping-hommissa. Teille tullaan monelta taholta tätä puhumaan. Nyt me halutaan kuvainnollisesti lyödä kättä poliisin ja tämän Lions-järjestön avulla. Ja täällä meidän paikkakunnalla Harri Kuparinen, Lehmushovista oleva henkilö, Leijonaveli, on niin kuin tämän perusidean takana, koska te tiedätte, että poliisilta on karsittu kauheasti voimavaroja pois. Täällä on avoimia virkoja, lehtitietojen mukaan 7 kappaletta ja muita resursseja on otettu pois. Ja Leijonat haluaa nyt auttaa tässä asiassa. Ja te näette konkreettisesti nyt meidän nimismiehen Jarmo Holman, joka on luonut erittäin hyvän systeemin Huan, Hausjärven, Loppi ja Riihimäen alueelle, ei pelkästään Riihimäelle. Näin ollen nimismies Jarmo Holma saa vastaanottaa 4 000 markan stipendin 8 tämän alueen leijonajärjestöltä, klubilta. Todella kiitoksia ansiokkaasta työstä. Kiitoksia. Kiitoksia. Kiitos. Niin, toteaisin tähän lyhyesti, että tämä lahjoitus tukee merkittävästi meidän tähän huumetyöhön liittyvää ennaltaehkäisevää toimintaa. Ja tämä lahjoitus tulee lyhentämättömänä käytetyksi tähän tarkoitukseen. Esitän erittäin lämpimät kiitokset Leijona-järjestölle tästä lahjoituksesta.